Netallakin valittu tähän pallo-ohjelmaan. Kaunis lyyrinen musiikki, joka tuohon pallon pehmeän liikekieleen hyvin sopii. Siinä tuossa pompussa tapahtui joku virhe. Näytti myös, että ihan kun häntä olisi vähän sattunut, tai en tiedä, hän hyvin hitaasti korjasi tuon liikkeen, mutta näyttää siltä, että kaikki on kunnossa ja homma jatkuu. Välillä sitä tuolla adrenaliinin voimalla, vaikka tulisikin pieniä ongelmia kropassa, loukkaantumisia, niin sitä vaan jatkaa loppuun asti. Hyvin kauniisti jatkoi Neta loppuun asti tuon yhden epäonnisen kohdan jälkeen. Toivottavasti siinä ei nyt sattunut mitään pahempaa. Hieman hämmentävä oli tuo tilanne, koska voimistelija jätti hetkeksi ohjelman täysin kesken, mutta ainakin tästä loppukuvista näyttäisi siltä, että kaikki on ok. Tässä tulee tuo virhe ja en tiedä sitten mitä siinä kävi, jotenkin hassussa kohdassa juuri tuossa pompun aikana katoaa yhteys välineeseen. Ainakin näyttäisi siltä, että kaikki on ok ja toivotaan niin, koska RIVKINillä on vielä finaaleja jäljellä 17, 1, 5, 0 ja 5 sija.